ennakkoon, niin nyt ei varmaan ota kaikkien ihmisten ääniä kamalan hyvin, niin on paljon parempi, että olette lähellä. Mä kirjoittelin tuossa bussissa jotain, jota mulla oli sanottava, ja mä ajattelin, että mä ensin alkuun heti sokeraan. Maailman rauhan turvana seisoo yksi mies. Länsimedian ja masentavasti sen johdosta myös eurooppalaisen vasemmiston vihatuin mies. Ei latinalaisen Amerikan, jotka omissa nahoissa ovat 200 vuotta kokeneet, mitä on imperialismi ja kuka sitä harjoittaa. Edustan täällä Hans of Venezuela. 10 vuotta sitten USA yritti vallankaappausta paikallisen porvariston avulla. Filmistä Revolution Will Not Be Televised syntyi Hands of Venezuela, joka tarkoittaa, että kansainvälisen yhteisön tukema ja masinoima vallankaappaus ei enää missään Latinalaisessa Amerikassa eikä muuallakaan ole luvallinen. Nyt on nähty viime vuosina 2 kappaletta niitä, ja läpi ovat menneet Obaman kaudella. Honduras ja Libya. Syyria on ollut vaarallisessa tilassa ja kaauksessa lähes koko vuoden. Snaippereita katoilla, propagandaa TV:ssä ja vanha tuttu hokema regime change. Ranskassa valittiin 6. päivä vaaleissa pois kammottava Sarkozy ja tilalle François Hollande. Kun häneltä kysyttiin, hyväksyisikö hän Syyrian pommituksen, siis no-fly zone tai humanitaarinen käytävä, hän vastasi vain mikäli YK edellyttää sitä. Ei ole merkitystä, mitä Latina-Amerikka sanoo, mitä Afrikka sanoo tai Intia. Ne eivät ole turvallisuusneuvostossa päättävässä roolissa, niillä ei ole veto-oikeutta. Sodasta ja rauhasta päättävät hyvin harvat maat. Iraniin ei voida hyökätä, ellei Syyriaa ja Libanonia, siis Hezbollahia, ole saatu tieltä. Ja sen piti tapahtua jo viime joulukuussa, mutta se ei tapahtunut. Siinä oli yksi vika, yksi mies, joka on pannut kampoihin, sanonut ei. Ei ihme, että Putin demonisoidaan. Politiikka, sota ja rauha ovat logiikkaa. Assosiaatioita ja vähän faktojen ja karttojen tutkimista. Ei se sen kummempaa tai vaikeampaa ole. Ja tietysti hieman itsenäistä ajattelua. Ja nyt te voidaan aloittaa tämä tilaisuus. Te voitte olla eri mieltä kanssani, ja varmaan useat ovatkin. Voitte olla samaa mieltä, se on kiva jos ovat. Mutta tänään on sana vapaa. Ja ensimmäisessä mä kutsuisin tähän tämän lauluryhmän. Käykö päinsä? Joo.